Maailmaa muutetaan syömällä. Joka päivä omilla valinnoilla, mitä me tehdään itse kukin kuluttajana ihan kaikissa asioissa. Ja yksi niistä on se, että mitä me sieltä ruokakaupasta ostetaan. Kuluttajien makutottumukset muuttuu, jolloin tarvitaan uudenlaisia elintarvikkeita. Ja jotta niitä saadaan, niin sitten tarvii saada, se elintarviketekniikan täytyy kehittyä. Ihmiset ei lopeta syömistä, että sitä hommaa riittää jatkuvasti eteenpäin. Tulee uusia reseptejä, uusia käyttötarkoituksia, uudenlaisia tuotteita, niin se on semmoinen loputon tekeminen. Elintarviketekniikalla käsitetään sellaisia elintarvikkeita, joita me ostetaan kaupasta. Eli ne on jollain tavalla pakattu ja ne on tehty sinne valmiiksi. Eli silloin ei puhuta semmoisesta niin kuin ravintolaruuasta. Ilmastonmuutoksen ja ruokaturvan ja yleensäkin ruoan riittävyyden kannalta niin on merkityksellisempää, että ihmisten kasvisten käyttö lisääntyy. Kasvipohjaisten tuotteiden markkina kasvaa koko ajan ja siellä löytyy todella paljon kiviä, joita ei ole vielä käännetty. Niiden kehittäminen ja käyttö kasvaa koko ajan. Kilpailu on kovaa, mutta se tarkoittaa vain sitä, että sitä pitää tehdä enemmän kuin muut. Me ollaan rakkauslaitos. Me tehdään ihmisiä onnellisiksi. Että sitten kun tulee se huono päivä ja niskat jäykkänä ja menet kotiin ja saatat sen yhden lakitsapalan, niin se tulee hyvä fiilis ja sä voit jatkaa sitä päivää hymyilemään. Hyvä elintarviketekniikan insinööri on alasta kiinnostunut ja innostunut. Oppimisen halu. Et halua oppia ja tehdä niitä uusia asioita. Haluaa keksiä ratkaisuja, etsii niitä ongelmia, mihin voi keksiä aina vaan tehokkaampia ja parempia juttuja. Olisi ihan hyvä, että ihmiset, jotka tekee elintarkeita, niillä olisi jonkunlainen makuaisti. Se olisi ihan kiva. Ei taitaa olla mikään niin kuin ihmeellinen, mutta että on niin kuin semmoinen, että ymmärtää, mikä maistuu hyvältä ja mikä maistuu huonolta. Se olisi ihan hyvä.